Okei, yksi mun elämäni suurimmista haaveista on aina ollut, että mä pääsen joskus painamaan sormella tällaista squishy poskipunaa. Ja nyt mun haave on ehkä vihdoin toteutumassa, koska Essential on ilmeisesti nyt tällainen squishy bouncy blush. Ja me testataan tätä nyt. Jännittää. Mä en tiedä, onko mä valmis tähän, mut testataan. Okei, alkaa tapahtua. Okei, siis mitä enemmän tätä painaa, eli kun ton pinnan vähän niinku saa rikki, niin sitä niinku tollaseksi squishimmäksi tää menee. Siis ei, mun nyt testataan myös, että toimiks tää niinku poskilla myös. Mutta tulee siitä aina vähän sellainen fiilis, että mä haluaisin niinku rikkoa tätä ja eihän tää nyt enää näytä niin kauniilta, mut oli se silti niinku satisfying. Mut katsotaan kuinka hyvä tää poskipuna on niinku itsessään. Vitsi, miten kaunis. Tää on siis tosi tällainen niinku heleä poskipuna. Ja mun tulee tästä vähän mieleen se Diorin, tiedättekö se vaaleapunainen poskipuna, mikä oli jossain kohtaa ihan viraali, mitä kaikki hehkutti. Mä tykkään siitäkin tosi paljon. Mä jotenkin itse fiilaan enemmän tällaisia poskipunia, jos ei ole niin paljon pigmenttiä. Ihana.